Tilasin Temusta tämmöisen vesivaakan. Se oli jo postipaketissa vääntynyt. Ne ei sitä saanut mitenkään säätöihin ja siinä oikeastaan mitään säätöjuttuja ole edes. Tää on tämmöistä ohkaista materiaalia. Tää taipuu ja se kun kerran taipuu se ei se ei ole säädöissään sitten enää. Sille ei suoraa pintaa tule. Mie pilkoin sen tommoseksi osiksi ja heitän sen tonne roskikseen. 5,28 € maksoi Temussa toi vesivaaka. Sitten me kävin tuolla Motonetissä ja sieltä ostin tämmösen Stanley vesivaakan. Tää oli 9,99 €. Tää on ihan toisenlainen. Paljon jämäkämpi. Tietysti on tää niinku puolet kalliimpi, mutta kuitenkin paljon pitkäikäisempi kuin toi toinen. Että tämmönen tapaus tässä. Että Temussakin jotain tarvikkeita on ihan ok, mutta toi oli kyllä aika huippu tää vesivaaka, että tosi huono ostos kyllä.